Nuuksion kansallispuisto sijaitsee Tammivyöhykkeen ja eteläisen havumetsävyöhykkeen rajalla pääkaupunkiseudun kiireen ulottumattomissa. Jääkauden muokkaamat laaksot ja rotkot sekä karut, jäkälän ja harvan männikön peittämät kalliomäet hallitsevat luonnossa kulkijan näkökenttää useiden kymmenien uhanalaisten tai silmällä pidettävien eläin-, kasvi- ja sienilajien vanavedessä. Jylhien jyrkänteiden päältä avautuu monin paikoin myös komeita näköaloja, esimerkiksi Haukan kierroksen varrelle. Kallioille voi palata yhä uudestaan ihailemaan maiseman muuttumista vuodenaikojen mukaan.